13. kesäkuuta Otto von Bier vapautetaan Amerikkaan Pohjois-Korean vankilasta. Otto vietti 17 kuukautta pohjois-korealaisessa vankilassa propagandajulisteen varastamisen yrittämisestä. Aikaisena aamuna tammikuun ensimmäisenä päivänä 2016 tein rikoksen ottamalla poliittisen julisteen hotellistani henkilökunnan tiloista tarkoituksenani vahingoittaa korealaisia työarvoja ja moraalia. Tehtyäni rikokseni Korean eduskuntaa ja kansaa kohtaan minut pidätettiin. Olen ollut erittäin vakuuttunut Korean humanitaarista tavasta kohdella kaltaisiani vakavia rikollisia ja heidän erittäin reilua oikeudenkäyntitoimia. Ymmärrän rikokseni vakavuuden ja minulla ei ole ajatustakaan tuomiosta, mikä minua odottaa. Mutta minä anelen Korean valtiolta ja ihmisiltä armoa ja anteeksiantavaisuutta. So that I may be returned home to my family. For your forgiveness, please didn't make the worst mistake of my life. No mutta moro vaan kaikille. Tämän päivän video ei oo ehkä niin pirtsakka mitä voisi olla. Tämän päivän video kertoo teille Otto von Bieren nimistä pojasta, joka 2 vuotta sitten meni luokkaretkelle Pohjois-Koreaan. Ilari, olet idiootti. Ei Pohjois-Koreaan järjestetä luokkaretkiä. Kyseessä oli kaupallinen matkan järjestäjä. Koettiin hotellista ottaa tämmöstä propagandajulistetta, jäi kiinni siitä ja tuomittiin 15 vuodeksi pohjois-korealaiseen vankilaan. Lopulta tää Jannu vietti 17 kuukautta siellä vankilassa, sen jälkeen se vapautettiin takaisin Yhdysvaltoihin. Kun se saapui Yhdysvaltoihin, niin se oli siis ulkoisen puoli ihan niinku fiksussa kunnossa, mutta siis kaveri ei niinku reagoinut mihinkään ympäristöön, ei puheeseen, ei mihinkään. Minkälaista kontaktia ei saanut, vähän niinku lääkäri oli kommentoinut tätä unrestful wakefulness, eli siis sille, että hereillä, mutta ei reagointia. Eli jotakin oli sattunut kaverille ja alle viikon päästä siitä sairaalassa, niin se kuoli sitten ja lääkärit totesi, että sillä on paha aivovamma justiin tullut siellä sairaalassa, vankilassa. Pohjois-Koreassa sanottiin, että se oli vaipunut koomaan, kun sille oli annettu unilääke. Aika jäätävä fiilis vaan jää tämmöisestä just niinku mitä se oli parikymppinen silloin, kun se meni retkelle Pohjois-Koreaan, ja silloin justiin sille vakuuteltiin vanhemmille ja kaikille, että siellä ei voi jää mihinkään vankilaan sun muuta, että kaikki menee hyvin, että matka on järjestetty hyvin. Mutta toisin kävi. Jätkä, jolla kaikki oli vielä edessä, niin eipä ollutkaan. Niin kuin tuosta alusta kuulitte, niin koitin tehdä ekaa tästä tämmöstä mystistä videota. Lääkärit toteavat Otolle rajun aivovaurion, mutta se, mistä aivovaurio on tullut, sitä syytä emme välttämättä saa ikinä selville. Ei se ole ehkä meidän tapa tehdä videoita, niin eipä sitä oikein jaksanutkaan tulla mitään. Tässä on se video siitä tuomiosta, kun se tunnusti rikoksensa ja alkoi itkemään siinä So that I may be returned home. Oikalu oli tuossa vaiheessa vielä pääsemässä himaan. Toisin kävi. Jotenkin tosi siis jätti sanattomaksi tuo uutinen, kun kuuli eka tuosta sen palautumisesta Yhdysvaltoihin siitä, että jotakin sille on käynyt.
kaverilla aivot ihan muusi ja tulee takaisin vankilasta ja Pohjois-Koreasta sanotaan, että joo, toi yksi unilääke vaivutti koomaa ja asioita, niin mitä me tälle mahdetaan. Se, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut sitten siellä vankilassa, niin sitä tosissaan, niin sitä tuskin saa ikinä tietää, mutta jättää kylmät väreet. Mä oon tosi huono lopettaa videoa. Tuntuu, että mä vasta aloitin tämän. Mutta on ylipäätänsä tehdä vaan tästä aiheesta, tästä jätkästä tämmösen kummasteluvideon. Mutta eipä siitä sen enempää. Klikkaa tuosta alhaalta kanavaa haltuun ja... Niin tykkää, paina sitä peukkua myös, jos kiinnostaa. Ei pakko olla. Kiitos kun katsoit videon. Yes, moro!